Tervehdys, hyvät ihmiset. Dragon Quest kolmosessa rohkean Urtegan poika on pahan ruhtinan Varamoksen päihittämisessään tullut kampanjassaan siihen pisteeseen, että on auttanut jo Romalin kaupunkia saamaan takaisin kultaisen kruununsa. Seuraavaksi Portokan kuninkaalle pitäisi lähteä etsimään pippuria tai mitä lie onkaan sitten paprikaa tuolta idän mailta. Ja sehän onkin oikein sopivaa, koska toi Portoka, niin sehän löytyy tuolta nimenomaan, kun siis tämähän heijastelee tämä maailmankartta Dragon Quest 3. Tätä meidän omaa maailmaamme ja myöskin tapahtumat hieman maailman historiaa, niin meillä on sitten tuota niin käsissämme tosiaan tämä Portokan kaupunki sijaitsee tuolla Espanja-Portugali-akselilla ja heiltä sitten kun on tarkoitus laiva saada käyttöön sitten sitä pippuria kautta maustetta vastaan, niin kyllähän se on oikein sopivaa tähän niin kuin meidän maailman historiaankin, kun sieltähän ne Kolumbuksen mauste-laivat lähti sitten tuota niin, kun yritettiin löytää itään sitten tämmönen mauste-reitti. Mietin, että herppejä me voitais ostaa lisää ihan joka hittelle, ihan vaan sen takia, koska kenelläkään ei niitä ole, niin sitten jos tarvitte herppiparannusta tehdä, kun tuossakin kun kultaista kruunua lähdettiin Kandarilta takaisin pöllimään, niin hän sen verran paljon höykytti meidän hahmoja, että välillä oli kyllä parannusta vailla. Ja jos ei olisi näitä herppejä ollut, niin en tiedä, olisiko siitä tullut yhtään mitään. Mutta nyt on ainakin kaikilla neljä kappaletta herppejä. Tarpeellista tavaraa on kosolti kertynyt ja lisää tulee tässä osassa. Tullaan kiertämään aika paljon ympäri maailmaa. Tarina ei varsinaisesti tule menemään aivan hirveästi eteenpäin. Mutta uusia paikkoja kyllä tulee löytymään. Mut joo, Ashamin nimensäkin jo pikkusen kertoo siitä, että hieman tämmönen eksoottisempi paikka, niin nyt sitten siirrytään aina vaan idemmäksi, eli me kävellään oikeastaan koko tämän Aasian mantereen lävitte nyt sitten tässä osassa. Catflight armollisesti käyttelevät vaan stop-spelliä, niin me saadaan tykitellä täältä menemään ihan onnellisesti sitten ruoskilla ja miekoilla. Niin. Mutta tosiaan Portokan kuningas kertoi meille tämmöisestä, mikäs tämä, Nordu the Dwarf, tai oikeammin tässä pelissä taitaa olla Norud the Hobbit. Mitäs täällä on muuten täällä kaivossa? No, välillä on semmosiakin kaivoja, jossa on ihan vaan vettä. Sekin on hyväksyttävä. No niin, otetaan ensin, raidataan sun arkut täältä. Training suit, toi olisi vissiin fighterille, ja sitten nuija. Sekin varmaan taitaa fighterille on hyvä. Minä olen Nordu the Dwarf. Mitä asiaa? Ulos täältä! No, meillähän on onneksi kuninkaan suosittelukirje. Onkohan se bagissä? Letter. Another letter. Rakkahin Nordu. Minä pyydän, että näyttäisitte tien tämän kirjeen kantajalle Baan Passin kautta. Terveisin Portokan kuningas. Haluatko mennä itään siis? Minä en voi kieltäytyä kuninkaan pyynnöstä. Seuratkaa! Odottakaa täällä. Ja näin Nordu the Dwarf tai Norud the Hobbit. Mitä lokalisaatiota sitten ikinä pelaattekaan, niin tosiaan avaa meille reitin täältä Baan Passista maan alta itään. Ja näin sitten pääsemme uusien kaupunkien, uusien
kartoittamisten äärelle ja heti hyökätään kimppuun niin kuin yleinen syyttäjä. Voi olla, että noi Hellcrabit on kuitenkin niin kuin tässä se vaarallisempi osuus. Onneksi Romuun ei tullut stop-spelliä, koska sehän on tosiaan se, millä estetään loitsujen käyttäminen. Eli juurikin Final Fantasy-peli slangilla sanottuna silenssi. Ui. Vielä se Hellcrabbi kerkes iskemään, mutta ei tullut voittoa hänelle siitä taistelusta. Ui, nyt on näyttäisi siltä, niin kuin olisi tämmönen niin kuin uudenlainen vihollis. Heat Cloud ei varmaan Fireballista tuu miksikään, mutta saa sitä kokeilla. Joo, ja aina kun on semmoinen vihollisryhmä, joka hyökkää kaikkia meidän hahmoja vastaan, niin se ei oo koskaan mukavaa. Kyllä tässä parannusta tullaan käyttämään hyvin paljon tämän taistelun jälkeen. Jos selvitään edes hengissä. Joo, ei se tehonnu siihen. No joo. Tehdään niin, että Raksi, vaikka se onkin hidas, kerkeisköhän se käyttää herppiä Romuun. Fluojienna, kerkeisköhän se parantaa Raksia. Ja tehdään vielä semmonen, Rire on niin nopea, niin se voi... En tiedä, kyllä tässä... Tehdään nyt herppi Romuun. Fluojien hyökkää, parantaa, Rire hyökkää, koska se on niin nopea. Ja sä käytät vielä kerran herppiä varmuuden vuoksi Raksiin. Hyvästi. Aina ei tuuri ole. Aina ei tuuri ole kohdallaan. Katsotaan selvitäänkö me kuinka pitkälle tästä vai kuinka pitkälle Rire porskuttaa, pääseekö pakenemaan vai päättyykö tämä kyyneliin. Sinnehän se päättyi. No niin, uusi yritys. Tuo loppui kyllä hämmentävän surkeisiin oloihin toi. Sieltä tuli sen verran paljon tulipalloa tuli päälle, että ei ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia. Ja näköjään tulipalloa tulee taas päälle, mutta tällä kertaa näitä ei ole niin paljon näitä tulipallon syöksijöitä, että meidän tarvitsisi siitä niin kauheasti huolestua. Noin, siitä saatiin ihanasti. Ihanasti viholliset kurmuutettua. Olikos meillä niitä herppejä kuinka paljon? Päkissä oli aika kivasti. Katsotaan, ketä eniten parannetaan tässä matkalla. Raksia ja sitten vielä... No, olkoon menneeksi. Rire saa vielä yhden herpin. Ja sitten jatkuu matka suoraan. Suoraan etelään. Oliko niin, että nämä ei nyt viholliset eivät huomanneet meidän läsnäoloa, niin me saadaan etulyöntiasema. Preemptive strike, niin sanotusti. Yes. Ja Heat Cloudikin sieltä vielä pakettiin, niin ei huono. Joo, ja nyt tosiaan ollaan jossain, jos pitäis miettiä, että missä ollaan niin kuin tässä todellisessa maailmassa tämän kartan perusteella, niin tämähän on tosiaan sitä Siperian... Tai ei, tämä ei ole sitä Siperian erämaata, vaan tämä on sitä niin kuin eteläisempää Aasiaa.
Intiaa kohti mennään aika tuota soppelisesti. Olisiko tää joku tämmönen niinku ehkä Lähi-Itä, joku Irakin alue nyt tällä hetkellä, missä pööpöillään. Jonkin verran aavikkoa ja niin edespäin. Ei. No, Romun Ice Boltti saattaisi ehkä Heat Cloudiin tehota. Tosta ei mene paljon tuosta tulen syöksemisestä, mutta kun sen tekee kaikki noin 4 vihollista, niin se on raaka hyökkäys kyllä tässä vaiheessa peliä. Nyt luotetaan Rireen. Eikä turhaan luotettu. Sitten kun näistä saisi vielä oikeasti tätä experience pointsia kivasti, mutta kun ei. No niin, full HP. Noin. Raksin HP eivät menneet täyteen, mutta sitä vartenhan meillä on herppejä. Noin, kiitos. Jatkamme matkaa. Tää on yksi tämmöisistä pidemmistä kävelyistä tämä, kun olemme menossa semmoiseen kaupunkiin kuin Baharata. Niin siinä vähän tulee tämmöistä. No siellä se Baharata onkin. Tervetuloa Baharatan kaupunkiin. Onko se niin, että meillä ei taida olla tuonne nytten menoa? Mitä? Paprikaako? Etelässä oleva kauppa myy sitä, mutta minä myyn aseita. Täällä olisi meille, kuulkaas, taika kilpi. Niin, tehdään niin, että myydään täältä meiltä tavaraa pois. Esimerkiksi tämä Mist-staffi, niin saa lähteä. Training-suitti. Emme tarvitse. Kluppi. Every little helps. Sulla on täällä leather dressi. Ja spear. Ja nyt katsokaa ja ihmetelkää Romun Rune Rodikin saa lähteä kävelemään. Täältä vuuden hattu. Käsittämättömät määrät on rahaa. Sillä kelpaa Magic Shieldejä ostella. Huijauskirja. Club. Niin, meillä oli 2 klubia, olisi pitänyt myydä ne molemmat. Rohkeuskirja. Tomboy. Niin, että täällä on paljon. No, jätetään vähän myöhemminkin myytäväksi. Ostetaan Magic Shield kaikille. Koska kaikki voivat sitä kantaa. Rirelle ja sitten vielä Romulle. Jeh. Ja harniskaakin olisi, mutta se on suhteellisen paljon kalliimpi verrattuna siihen, mitä... Pitäisikö toi Shears ostaa? Saatais lisää voimaa.
jos kuitenkin myytäisi nämä traagiset tarinat ja... Tatto osaa lähteä. Vielä bokserisortsit. Ja vielä kiltti. Noin. Kolme. Ja vielä Raksilta myydään tältä Steel Swordi. Pronssikilipi, niin nyt on kaikki kaupustelut tehty. Kiitos. Ai että. Minä tulin ostamaan pikkusen pippuria, mutta täällä ei myydä. Ilmeisesti kaupustelijan tytär siepattiin. Mitähän minä voisin tehdä? Traveller suitti. Voisikohan se mahdollista antaa Romulle? Joo, on se nyt parempi kuin tavalliset tamineet. Demoni ruhtinas haluaa tuhota kaiken elävän. Hän on kuoleman maailman hallitsija ja se on aina jäätynyt pimeyteen. Jos hänet jättää olemaan ilman minkäänlaista puuttumista, niin pian maailman ihmiset tuntevat hänen pahat suunnitelmansa. Kallista on, mutta minkäs voit? Pohjoisessa on Dharma Temple, eli siis All Trades Abbey. Siellä pystyy muuttamaan hahmoluokkaansa ja minä haluaisin ruveta narriksi. Mahtavaksi tietäjäksi. Se olisi se, mitä haluaisin olla. Tiny Medal. Niitäkin rupeaa olemaan. Minä olen kuullut, että nämä kidnappaajat ovat pesiytyneet jonnekin luolaan sillan toiselle puolelle. Jos henkenne on teille kallis, niin pysykää poissa sieltä. Niin täällä me käytiinkin jo. Hei, kuulkaa te matkalaiset. Minun lapsenlapseni Tanja siepattiin. Ja ne roistot, niin... Tämä nuori mies tässä on Tanjan rakastaja Kupta. Minä ajattelin, että he joskus menisivät naimisiin ja ottaisivat haltuunsa minun tuon paprika kautta pippurikauppani ja... Olette niin vahvan näköisiä, niin voisitteko pelastaa Minä lähden! Kuinka sinä uskallat kysellä näitä matkalaisia apuun? Minä pelastan Tanjan. Kupta! Jos Kuptakin jää kiinni, niin miten minulle käy? Ja erityisesti miten minun kaupalleni käy? Hei. Kuka tyyppi täällä oli piilossa? Force Rod on uniikki ase, joka muuttaa manapongot hyökkäysvoimaksi. Mielenkiintoista. Joo, eli me lähdetään nyt näillä puheilla sinne varkaiden luolaan, jossa Tanja on panttivankina. Katsotaan sitten, että kuinka hyvin me sinne päästään.
kuinka hyvin me sinne päästään. Tuli muuten mieleen katsoa täältä infoa tuota, niin meillä on täällä, joo. En ole kertonutkaan tästä, että täältä tosiaan näkee tämän sen luonnetyypin, ja nehän vaihtelee niin kuin sen mukaan, mitä kirjoja lukee, ja myöskin se, että mitä tavaroita sulla on päällä. Tai esimerkiksi Flojien on diligent sen takia, koska sillä on se toughness heartti, se hard heartti on siellä tuota tavarana ja niin edespäin. Mutta, nyt luolastoraidia pitkästä aikaa, siitä onkin tosiaan hetkisen verran, kun ollaan luolastoissa viimeksi oltu. Ja täällä on ensimmäisiä tuttavuuksia, jos avattais esimerkiksi tämä arkku tästä ylhäältä, niin siellä olisi Cannibox. Elikkä semmonen vihon viimeinen siis arkku, joka hyökkää sun kimppuun ja se iskee niin kovaa, että ei mitään mahdollisuuksia ole tässä vaiheessa ilman, että joku hahmoista heittää henkensä. Ja sama juttu tuon arkun kanssa, niin jätän mieluummin ottamatta. Että sieltä tuli kyllä melkoisen näköistä porukkaa vastaan. Katula sieltä. Mutta vähän siltä vaikuttaa, että nämä ei ole niin pelottavia vastuksia, mitä näin niin kuin yhtäkkiä voisi näyttää. Janosti. Minä olen viettänyt vuosia tässä labyrintissä. Minä näin yhden miehen, joka kulki pimeää paikkaa kohti etelässä, ja sen menin tarkistamaan, mitä siellä pimeydessä oli, niin kuulin, niin kuin joku olisi kääntänyt avainta lukossa. No ilman, koska täällä on ovi. Vitality Seed. Jättä tekis mieli antaa toi Vitality Seed Flojiennälle, kun sillä on niin vähän HP:t. Oi jotta, siinä tuli kaksi tuli rollaus. Joo, toi on toi increase loitsu, niin se on kyllä, se on mahtava. Ärsyttävää noin, jotka pyytää apua niin sanotusti nämä viholliset, mutta niillä on tosissaan vähemmän helaa, mitä noilla muilla sitten on. Aina kun kutsuu uuden kaverin, niin sillä on aina pikkusen vähemmän helaa, mitä edellisellä. Ja sieltä sitten ihan kivasti tuli onneksi sitten myös experience pointseja. Plush shirt. Mitä ihmettä. Ikään tuollaista nähnytkään. Mistä se on se plush shirt? Ui öttä. Sehän on aivan mahtava. Mehän puetaan se päälle. Se on parempi kuin toi bläkki. Käsittämätön munkki. Mutta toisaalta toi bläkki oli hyvä. Oli kuitenkin Rirelle suht hyvä. Sitten toi plushi, niin sen voi antaa Romulle. Näin. Nyt on parempi mieli. Haha, kattokaa nyt. Se on tikru. Aivan mahtavaa. Tuleekohan tosta, muuttuuko sen luonteen piirre tosta plushista. Sharp, kyllä.
sen luonteen piirre vaihtui. On kyllä mielenkiintoisia nämä Dragon Quest 3. No niin, nyt sitten rollataan ja mahdottomasti näillä siideillä. Agility siidi, sitä voisi antaa Flujennelle, että se kerkee iskee. Ui, 3! Romulle. Jöö, 3! Nyt on pikkusen liian hyvin mennyt nämä rollaukset. Life Acornia käytämme Flujennelle. 5! Nyt ei voi enää kyllä riskeerata tuota Strength Seedia. Se pitää kyllä käyttää vasta tallennuksen jälkeen, että saadaan varmasti rollattua hyvät strengthit. Noin, ja nyt mennään. Hei, ketä te olette? Haluatteko liittyä meidän joukkoomme? Te ette mene mihinkään. Nyt! Hyökätään! Ja tällä kertaa saadaan guuneja vastaan hyökätä ihan näin, että saadaan kokonaiseen porukkaan kerralla ruoskalla sivaltaa. Eipä tehoa. Fireballia vaan kitusiin. Näin. Nice. Ja siellä ovat kuptaja. Ei, tuo seinä tuolla, siellä pitäisi olla vipu, joka avaa tämän oven. Auttakaa! Tania! Oi, kupta, voimme mennä kotiin. Mennään kotiin. Kiitos teille! Kandar on tehnyt paluun. Arvatkaa, kuka on kotona. Te ette mene yhtään mihinkään. Mitäs te sanotte? Minä en välitä, mitä tapahtuu minulle. Pelastakaa Tania. Auttakaa! Auttakaa! Mitä? En muista, että olisin teitä siepannut tänne luolaan. Hei! Te siinä! Te olette ne samat tyypit. Nyt tällä kertaa minä voin. Onneksi sulla on vaan 2 guunia tässä pyörimässä. Taas increaseit peliin, niin saadaan defenssiä. Ja säkin otit. Säkin otit. No, me voidaan ottaa vielä lisää. Koska Kandar on, se on todella yrmeä vastustaja, nytten vielä niinku tupla yrmeä verrattuna siihen edelliseen kertaan, kun me hänet nähtiin. Niin nyt voidaan pistää all in Kandaria vastaan, kunhan vielä pikkusen increasataan meidän defenssiä, niin katsotaan, pystyykö toi Kandari meihin tekemään enää lämää. Kyllä se pystyy, mutta se ei määräänsä enempää pysty, niin nyt voidaan tykitellä ihan täydellä voimalla. Sieltä tulee suurin piirtein 100 damagea saadaan about tehtyä per kierros. Ja kyllä tämä on niin kuin ihan selkeästi, niin kuin ihan poskettomasti paljon enemmän helaa tällä on, kuin mitä millään monsterilla tähän asti tässä pelissä. Hirveä giljotiini, mutta ei tunnu missään. Thank you.
sieltä Icebolti. Box! Eikä vieläkään, siis mitä ihmettä, kuinka paljon tällä oikeesti on tätä lämää tarvii jakaa. No nyt! Ajattelin, että ei se koskaan tipahda. Raksin leveli strengthiäni mahdottomasti. Eikä kukaan muu saanut leveliä, me ollaan jo niin korkealla tasolla, että edes 1200 ei tehnyt mitään. Ei, minä antaudun, en pärjää teille. Kyllä minä tästä vielä suoristun. Antakaa armoa. No okei. Kiitos. No niin, pitäkääs huolta itsestänne. Näkemiin. Kiitos. En ikinä unohda, mitä teitte. Mennään, Tania. Kyllä, rakkaani. Hei, vierailkaa luonamme Baharatassa. Se voi olla nyt, että käytettiin noita romun loitsuja sen verran paljon, että... Vai päästäänkö me täältä? Kästetään outside, niin justiin oli sopivasti manapongoja, että päästään tänne ja sen jälkeen voidaan kästetä. Ei aivan pystytä kästetä returnia, joten otetaan warpwingi käyttöön. Baharata! Että toi on söpö toi tikruasu. Ei siitä mihinkään pääse. Ja kattokaa, täällä on meidän Kupta. Tervetuloa meidän paprikakauppaan. Se olen minä, Kupta. Kiitos, kun pelastitte meidät. Haluaisitteko vähän pippuria? Ottakaa vain. En pysty teiltä pyytämään yhtään rahaa. Niin, se on se Old Rage Abbey on tuolla pohjoisessa. Joten menkää sinne. Missä se paappa? Minä täällä puhdistan minun kroppaani tämän pyhän joen varrella, että saisin oikein terveen lapsen. Minä matkustin kaukaa tälle pyhälle joelle. Se ei ole pelkästään hyvää juomavettä, mutta se myös sitten karkottaa hirviöitä luotaan. Eli onko toi nyt sitten River Ganges? Sehän on siellä Intiassa, niin se on semmoinen pyhä joki. Rahaakin on siunaantunut. Otetaan nukkuminen ja sen jälkeen sitten ajattelin, että me voitais käydä vierailemassa siellä Old Rage Abbeyssä. Lähdetään tästä matkustamaan tosiaan sinne pohjaaseen. Näin. En tiedä, olisiko tuota Ingrisiä kannattanut käyttää, mutta kun se on niin hyvä loitsu, niin se, että jos viholliset osuu meihin kerrankin, niin... Ui, sieltä! Fuojien leveli. Strengthi nousi. No, eipä paljon muu sitten noussutkaan, mutta strengthi on. Se on hyvä olemassa, että tuota... Mikä ihmeen pässi sieltä tuli ja Killer Ape. Otetaan nämä Killer Apeit nyt ensin pois alta ja... Ingrisiä tarvii ehdottomasti. Totta kai ne kerkes kaikki hyökkäämään ennen kuin me saatiin sitä defenssiä nostettua. Miksikäs se ei olisi mennyt niin? Ja se totta kai se kerkes käyttää fireballia. Pas yllättävän tiukka kamppailu. Rere oppi tuoksuttelun. Bang! Ja return. Minulla on semmoinen tunne, että meidän täytyy mennä tuonne enempi tuonne itään päin. Päästäänkö me karkuun tästä? Ei.
Voi päästäkään, hyvät ihmiset. Ei, Raksi. No niin. Palaamme hetken kuluttua, kun käymme ensin parantamassa haavamme Baharatassa. Kyllä se oli ihan oikea suunta, minne olin matkalla. Tuli vaan jotenkin semmonen ihmeellinen epäusko siitä, että mennään tommosen pikkusen niemenkärjen ohitte, että voiko se olla oikea suunta, mutta kyllä se vaan voi olla. Joo, ja täällähän tulee siis astetta kovempia vihollisia nyt, kun tänne päin mennään, että ei sitä pitäisi mitenkään säikähtää. Niin. Mystifierit ei aivan hirveästi vissiin piittaa noista loitsuista, mutta fyysiset iskut sitten tehoaakin, niin näin on hyvä. Ja tässä se on, Aldrich Abbey. Ja olikos niin, että Aldrich Abbeyssä pystyykö siellä jopa nukkumaan? Minä haluaisin olla kaupustelija ja ansaita hieman rahaa. Oliko täällä nukkumispaikkakin jopa? Eikö täällä oli kirkko? Tuonne itään päin, niin siellä on Zibangu-maa. Jos se on totta, niin mä tekisin mitä tahansa päästäkseni sinne. Nimenomaan kultainen maa. Ja Zibangu, niin sehän on siis tosiaan nousevan auringon maa, eli Jaappani sitten tässä meidän reaalimaailmassa. Tuosta otamme Tiny Medalin. Musta tulee mage. Mä haluaisin tulla pikkuseksi hurmaajattareksi. No niin, muuta loitsija soturiksi, niin saat ton soturin, joka pystyy loitsimaan. Mutta kun vaihdat noita haamoluokkia, niin palaat takaisin level 1. Jos kaikki vaihtaa samaan aikaan haamoluokkaa, niin siinä ei ole mitään järkeä. Jos on eka kerta, niin yritä saada tosta pappismiehestä taistelija ja sitten tuosta soturista niin pappismies, niin olisi paljon parempi, että olisi useampi, joka pystyy parannustaikaa käyttää. Joo, täällä tosiaan voisi vaihtaa hahmoluokkaa, mutta se on sillä viisiin, että tosissaan kun sä meet sinne level 1, niin sun täytyy olla todella varma siitä, että sä haluat sitä hahmoluokkaa vaihtaa. Että kun mekin ollaan nyt grindattu näitä taisteluita, niin siitä huolimatta niin korkeimmalla tasolla olevat tyypit on 13 tasolla. Niin onhan se nyt melkosta. Melkosta on. No mutta anyway, jatketaan matkaa. Tarkoituksenamme olisi päästä sellaiseen kaupunkiin tuonne pohjoiseen, kuin, mikäs se olikaan, se alkoi R:llä, mutta no, se selviää. Eiku Muor se oli, joo, niinhän se olikin. Itse asiassa tuonne torniin en ollut aikeissa mennä, olisi pitänyt kääntyä pikkusen aikaisemmin. Ja Dharma-temppeli on siitä hyvä, että siitä saadaan kanssa tommonen varppauspiste. Raksin leveli. Kuinka paljon tulee lisää strengthiä? 4, kyllä sieltä nousee. Sieltä nousee. Katulat on nopeasti tiputettu.
Joo, tuonne torniin mennään sitten vähän myöhemmin uudestaan. Ei siis aivan käsittämätöntä oikeesti tämä nytten tämä random encounterien määrä. Et melkein menisin mieluummin nukkumaan uudestaan tuonne tuota Darmaan, että saadaan helat ja manapongot täyteen. Se olisi kyllä hyvä, niin kuin, mitä noi ehdotti tuolla myös sitä, että olisi semmonen niin kuin maagi, joka olisi nopea loitsimaan taikoja. Että kun tässäkin nytten tulee niin kuin aivan hirviää runtua ennen kuin Romu kerkee painaa ton, laittaa ton increasein päälle. Eli siinä vaiheessa, kun sä oot nostanut noi defensit korkeuksiin, niin siinä kohtaa niin noita vihollishyökkäyksiä ei niin kuin paljon edes tule. No, ton verran tuli sitten kuitenkin. Jotakin edes niin kuin nöyrä plussa. No niin, käydään nyt nukkumassa täällä uudestaan, niin säästyy parannusesineet ja manapongot. Tuommoinen sakkokierros käytiin katsomassa, että tuolla on tommonen tosissaan tommonen torni. Karuna Tower, tai Tower of Ascension, se taitaa olla noissa myöhemmissä osissa. Ja sieltä tuli sitten M-pussi. Kuinka ollakaan. No niin, nyt kun on kaksi tyyppiä, niin näihin ei increasea tuulata. Se on se 4 askelta eteenpäin, niin sieltä tulee jo sitten seuraava taistelu. No nyt saatiin defensit nostettua ennen kuin viholliset hyökkii. Rireväisti. Ja nosti. Tämä oli hyvä taistelu, mutta se oli toki preemptive strike, että ei siinä mitään. Garuda. Katsotaan. Garuda tekee ei mitään mahdottomia. Firebane. Kyllä ne oli vaarallisia. Kannattaa suhtautua kunnioituksella. Hei, tervetuloa majataloomme. Täällä on kun majatalo keskellä ei mitään. Sopii hyvin, koska olemme kärsineet vahinkoa. Minä olen nouseman auringon maasta. Siellä Orochi-niminen hirviö vainoaa kansaamme. Se on aivan hirveää. Jee, tainimedal. Kyllä meillä nyt niitä tainimedaleja rupeaa ihan kivasti jo olemaan, täytyy sanoa. Mutta nyt kävelemme pitkälle. Oi, oi. Demoniitti saa kyytiä ja increase täytyy kyllä ottaa tähänkin. Kuinka Snaili ei ota vahinkoa ollenkaan? Defeattiloitsuhan on siis semmonen, jolla kuolee yhdestä osumasta. Ja minulla on nyt semmoinen olo, että tästä taistelusta me lähdetään menemään. Tai sitten
tulee kuolema. Että hieno tunne, kun sä niin kun oot siinä taistelussa. Sä et voi tehdä yhtään mitään. Viholliset nukauttaa sut uudestaan, pänttää sua niin mahdottomasti, ja lopulta sä sitten kuolet. Siihen menee vaan, niin kun, sä tuhlaat aikaas vaan siinä, kun sä niin kun odottelet sitä, että mitäköhän tässä tapahtuu. Joo. Nääkin käyttää korkean tason loitsuja, mutta niillä ei ole tarpeeksi manapongoja, nää demoniitit. Joo, tässä taistelussa oli jotakin järkeä. Siinä muuten tuli itse asiassa tuli leveli tuossa paluumatkalla, kun Floyenna oppi Ironize, ei hyvää päivää, mikä taistelu. Pakoon on pakko päästä. Jes, että... No niin, nyt ollaan täällä muurissa. Olen täällä tundran keskellä. Ja kilttiähän sieltä tarjotaan taas kerran. Oi, hyvää päivää, Pokapa. Popota toivoi, että näkisi sinut jälleen. Life Acorn. Tulitko sinä tänne laivalla? Mitä? Kuljitko sinä jalan? Sinä olet jotakin suurenmoista. Oi, Pokapa! Popota on niin iloinen, kun kuulee, että olet taas täällä. Minun poikani Popota meni leikkimään tuolla. Markkinoilla tai tuolla keskiaukiolla. Hei, Pokapa! Tervetuloa takaisin. Item soppi. No, meillä on kaikkea, mitä me tarvitaan. Asekauppa. Siellä olisi, kuulkaa... Siellä olisi... No. Eipä siellä ollut oikein mitään. Kypärä. Hei, joo, sä unohdit sen viime kerralla Pokapa tänne, niin... Mä oon pitänyt sen puhtaana ja kiillotettuna. Voit koska tahansa ottaa sen takaisin, mutta ennen kuin meet, niin voisitko käydä tapaamassa Popotaa? Kyllähän se sopii. Hei, sehän on Pokapa pitkästä aikaa. Ai et oot vai? Näytät niin kovin häneltä. Hei, tervetuloa Pokapa. Popota on pikkuinen keppostelija. Hän leikki kylän ulkopuolella monesti ja eräänä päivänä hän löysi Pokapan sieltä ulkoa henkitoreissaan. Et sinä ole Pokapa. Hei Pokapa, ai et olekaan, mutta näytät niin häneltä. Oletko sinä Aliahanista? Joo, niin mä ajattelinkin. Pokapa sanoi, että hän tulee sieltä. Aliahanissa hän taisi olla nimellä Ortega. Hän kertoi minulle, kuinka oli niin vaikeeta ja hirvittävää ajatella sitä lasta, jonka hänen oli pakko jättää sinne kotiin. Ai sinäkö olet se lapsi? Oi, sinä niin käytät kyllä Pokapalta. Ei kun siis tarkoitan Ortegaa, niin onko hän kunnossa? Ei, kuinka hirvittävää. Kerro hänelle, että yrittää pärjäillä. Toukkenia pukkaa. Hei, odotta! Sinä voit saada tuon kypärän tuolta alakerrasta. Se on liian iso minulle.
olet varmaan onnellisempi, tai olemme onnellisempia, jos sinä saat sen. Minä kuulin, mitä siellä yläkerrassa puhuttiin. Uskomatonta, että sinä olet Pokapan lapsi. Ota tämä kypärä. Kyllä sinä varmasti sitä pystyt käyttämään. Ortegan kypärä. Saadaan... Missä se on? Siellä. Se annetaan Floyanelle. Kukaan muu sitä ei voi käyttää. Yeah. Ja näin voimme näillä puheilla palata Aliahaniin. Ja oiskohan meillä nyt noita minimedaleja jo tarpeeksi, että me saadaan se bumerangi. Mennään katsomaan. Sen lisäksi meillä on sitä paprikaa, niin me voidaan mennä nyt sinne Portokaan takaisin, niin sen koommin. No niin hyvä. Niin sitten. Joo, sama sepustus. Ja missä se on se? Siellä se on. Tässä tää vaikka FJNlle. Vaikka se on matalampi tehoinen, niin se pystyy kuitenkin osumaan kaikkiin vihollisiin kerralla, niin siinä on sitä jotain. Ja nyt sitten kästäämme jälleen kerran return ja menemme Portogaan palauttamaan, tai siis antamaan kuninkaalle sen, mitä kuninkaalle kuuluu. Pepperi. Oi, sinä olet tuonut minulle sen pepperin. Rohkeutesi ei ole vähempi kuin sankarin rohkeutta. Ottakaa minun laivani, menkääs tuonne ulos ja katsokaa ihan omin pikku silmin. Ja näin, kattokaa nyt mikä laiva. Ja heti päästään tuota Portokan tänne tuota niin Majakkasaarelle, josta osaa tämmönen sotilas kertoa, että oli fiksua tulla tänne. Minä olen seilannut maailman meriä ja voin kertoa teille. Nyt kun menette tästä etelään, niin tulette rannikkoa pitkin Tedankin niemelle. Ja sieltä itään on Lansel, ja sen jälkeen sitten pääsette Aliahaniin. Ja pohjoisessa Aliahanista nähden on Zipangu, kullan kaupunki. Ja on olemassa 6 tuommoista kuulaa ympäri maailmaa. Jos keräät ne kaikki, niin et tarvitse enää edes alusta. Mutta ensin sinun kannattaisi mennä etelään päin. Siinä on todella paljon tärkeää asiaa. Noi 6 kuulaa, niin ne täytyy kerätä, jotta päästään tässä pelissä niin kuin loppukähinöihin. Joten se kannattaa pitää ehdottomasti mielessä. Nyt tehdään vielä semmonen pikkusakkorinki, että purjehditaan tänne Pohjois-Amerikkaan itse asiassa. Kiesimme tässä maailman juuri. Purjehdimme länteen, jotta pääsisimme itään. Katsotaan, onko meitä vastustamaan näitä merietania nyt tällä kertaa. Ne maalla olevat etanat, niin ne aiheutti meille kyllä kohtuuttomasti päänvaivaa. Se on aina, jos on 7 vihollista vastassa, niin varsinkin jos niiden defenssit nousee, niin se on kyllä semmoista, mitä ei jaksaisi millään kattella.
Ihanaa. Että tuo on raskasta, kun se joudut kattella tuota, että niitä vaan tulee ja tulee noita inkriissejä vaan koko ajan lisää ja sä et voi sille mitään. No joka tapauksessa tänne Persistencein kaupunkiin pääsimme yösydännä. Ja käymme täältä heti toukkenin ottamassa. Hei, vihdoinkin löysit minut. Antakaa anteeksi. Minä palautan sen. Minä annan sen vaasin takaisin, mutta sä et ole täältä ollenkaan täältä Persistencein kylästä. No, minä tulen nimittäin tuolta Edinan linnasta ja olen siellä sotilaana, mutta minä jäin siitä paluulaivasta ja minä jäin tänne aivan yksin. Monta vuotta on mennyt ja minun kumppanini veivät sen vaasin pois. Kattokaa mikä täällä on. Ihan ilman mitään varoitusta Boltstaffi oli jaloissamme. Ja sehän annetaan tietenkin Romulle. Minun hevoseni on hyvä hevonen. Se ei ole tosin puhuva hevonen. Ai, palauttakaa se vaasi, te varkaat. Täältä itään on pieni kaupunki. Näittekö sen? Oi, se on hyvä juttu. Joo, siellä on siis tämmönen niin sanottu uudiskaupunki, joka on ihan oma questinsä sitten tässä pelissä. Ja en oo vielä päättänyt, että ruvetaanko me sitä questiä tekemään. Todennäköisesti ei. Pohjoisilla merillä on jäätynyt saari nimeltä Grönlanti. Siellä asuu mahtava loitsija. Tervetuloa tänne majataloon. Olette varmasti todella väsyneitä. Hyvää huomenta. Taas tältä vielä yksi Tiny Medal. Ja Soo eli Persistence Villageista, niin otamme myöskin täältä sitten ennennäkemättömän Hyde Herbin. Ja nyt sitten voi olla, että meillä on tällä hetkellä nyt semmoinen tilanne, että jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Palataan Portokaan ja voitaisiin oikeastaan sen jälkeen käydä kääntymässä siellä Edinbearin tai Edina linnassa, jossa toi oli varastettu toi vaasi tuolta Soo eli Persistence Villageista. Ja jos en aivan väärin muista, niin se on Sioux on myös jossakin lokalisaatiossa, eli se on niinku tommonen alkuasukas kylä tai Amerikan alkuperäisväestöä tuolla Pohjois-Amerikassa, eli intiaanikylä. Niin. Mutta ei siitä sen enempää, me voitais oikeastaan seuraava osa aloittaa sillä lailla, että rollataan oikein hyvät agility ja strength seedit. Ja sen jälkeen katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta tässä osassa tosiaan kierrettiin maailmaa niin kuin lupasinkin. Paljon tuli takkiin, paljon tuli tuota kuolemista ja näin, mutta nyt me ollaan taas astetta lähempänä pahuuden ruhtinaan tiputtamista, kun meillä on vihdoinkin laiva ja näin ollen sitten voi puhua jo niin kuin täysin avoimesta maailmasta meillä Dragon Quest 3. Voikaa hyvin ja se on moi!